Jaha. I'm back. Du bist zurück. Go. Notifications. Decline. Motherfucker. Just, I decline. Motherfucker. Se korrektisti aloitti. Sieltä olisi tullut pisteet kyllä ihan kohta varmaan. Ai, oh. Tosta olisi päässyt ehkä katolle. Joka olisi myös aika tärkeetä. Vähintään yhtä. No eipä tässä kyllä kiire. Ei oo vielä kiire. Älä jää jummiin. No, tuo on tuo aika. Tuolla lentää joku alus tuolla. Tuolla päin. Tuolla. Oi. Ei. Se nousee. Miksei se nousis, koska sillä on pyssyjä, millä se voi ampua meitä. Mä oon sun mihinkään. Lentelee oudusti. Oh. Ei kai tuu pisteet. Joo, jes. Sopivasti. Mikkähän tää lauma meni? Ai paska, ne on Saurva ottanut. Saurva! Mennään tonne Alkalille, sillä me mahetaan sen tai jotakin. Asioille. Alkali, joo. Siihen väliin, koska nuo isot paikat on semmosia, että siellä on kuule ukset ummessa varmaan, niin katsotaan niitä sen jälkeen. Alkali tuli just meille. Ai tuli? Joo. Okay. Mennään kuitenkin tonne Dahakalle. Kolkuttelemaan oviin. Tähän Ambille. Niin, kyllä. Joo. Pistän vielä tuon. Tuossa on tommonen pikkulentsikka. Saiskohan siihen napsautettu? Paska! Huonot kulmat. On kyllä. Perse. Kyllä se pitää pikkasen ottaa ennakkoon tällä. Ja pikkasella tarkoittaa todella paljon. Mut ei kokki todella siisti toi yönäkö tässä. Joo, on kyllä. Ihan helvetin hyvä. Ei niinku parempaa ostosta voi ollakaan. Aivan. Eipäs mennä vielä sisään. Ammutaan noin dygit. Oho, nyt tuon sais ehkä. Ei vitsi. Osuin. Haha. Tuohon nimittäin. Fallankskin. Ammu vaan nää maatykit tästä näin. Ai tuo. Veitkö sä sitä tapon vai? Kyllä. Thank you. Jos me mennään tarpeeksi kovaan, päästäks me tosta läpi? Ei. Mä voin käydä valtaa ton noin nopeesti. Tässä ei näytä olevan porukkaa paljon, jos ajat tohon lähelle, niin okay. Hyppään siitä ulos ja nyt menen. Cover me. Millä mä coveraan sun? Tätä tulee jotain janttereita avuksi. Omia. Joo. Kaksi omaa tulee sieltä samasta suunnasta, mistä se yksi. No toinen jäi jotain zumpaamaan tuolla. Nyt tulee lisää. Eikä siellä pihalla näy kettä, kun tällä näkee tällä yönäällä. Paska! Nää on varmaan jotain tosi ammattilaisia, täällä ne ampuu sitä generaattorin kilpaa. Niin et se siitä tueesta. Pikkasen sais olla kyllä ilmasupporttia täällä. Sano heti, kun pääsisin sisse. No, hetki vielä menee. Paska, mulla ei ois yhtään hetkeä tässä. Väistele. No niin, väistelenkin. Perse. Ei, Rocketbodeja voi väistellä vaan niinku vielä 67 levelin tyyppi. Sillä on varmaan sitten vielä ihan niinku noi askareetkin tuossa vehkässä kunnossa. Siis meillä on joku tämmönen
outposti tässä kivasti vallattuna. Se on Niko auki nyt se portti. Niin joo, äitiltä terveisiä. Ah, no näin. Se tossa kiitos. Soittelee yleensä viikonloppuisin. Voi ite malta soittaa. Hetken siis, niin, waypointtia kotiin. Mikä minut ampui? Ah, se olikin hämäyslintu ja sieltä tuli toinen, joka ampui minut. Hämäyslintu. Kone, lento. Kone, lento. Onko se niinku armeijan termi, että se on niinku kone, pilkku, lento? Kone, lento, kone. Juoksinkohan me oikeaan suuntaan? Mä luulen, että mä juoksin. Mä kävin sen hakemaan vähän vettä, kuulen nyt. Joo, mä kävin äsken kanssa. Toki. Mä pistän sillä aikaa vaivihkaa tänne tämmösen piikkun, joka ei varmaan näy kovin hyvin. Ei tommonen voi näkyä mihinkään. Nyt sinne pääsis ajamaan sisään, mutta siitäpä ei ole paljon hyötyä. Kun ei sellaista sisään ajettavaa vehettä ole. Voi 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 voi! Generator destroyed. Jahas, mitäköhän sitten? Enpäs tiedä. Mä menen nyt sinne varpkeitille ja otan sen lentsikaku äsken. Teepä se. Vitsi, jos täällä olisi joku haksor-haksor-tyyppi, niin se vois haksoroi ton paneelin tosta, niin sais tankin. Tai jonkun kulkuneuvon, koska tää on aika tylsää olla täällä. Minäpäs katso, missä sinä olet. Mä oon täällä edelleen täällä ampilla. Moi on. Minäpäs vähän redeploy. Minä vaikka survanille, jos siellä olisi suuntikoita pystyssä. Survan. Saurva. Saurva tuolla vasen ylä... Saurva. Saur. Laitoit se waypointin sinne. Laitoin. No. Ai niinku... Tää on hyvä, kun toi deploy-aika ei oo mennyt, niin tuplaklikillähän deployaa. Mut jos se ei se on valmis, niin se zoomaa sisäänpäin. Mä en tiedä, mitä se zoomaa. Aijaa. En tiennyt. No mä heti ensimmäisenä klikkasin vahingossa tuplasti siinä. Oli vähän semmonen, että jahas. Mennään sit sinne. Oh fuck, tää on ihan... 100 kertaa parempi tää Night Vision. En ostanut, mutta ajattelin vaan kertoa, että... Okei. Mitä helvettiä, millä se mua ampuu? Pyssyllä. Jollain ihme vehkeä. Oi oi, yöllä ei oo autoissa valoja automaattisesti päällä. Joo, se on muutos. Se on muutos parempaa. Nyt tuosta sisään mennään. Ei ammu minua alas. Huhhuh. Siellä oli joku hyvä lentäjä nimittäin. En uskaltanut jäädä taistelemaan. No. Hyvä, siinä taisi ampua omia enemmän kuin mitään. Nice. Hyvä, et jotain. Hyvä pari kertaa osui viholliseenkin luulemaan. Our foes will know the will of Anu. Ai, se käy no on se siinä. Ootko panoksia ulko? Ottaa se vähän se. Vai kävelikö se vaan ohi? Sekin on mahdollista. Joink! The facility is ours. Täällä kyytiin lähtiöt. Vaiko oikö? Tuli muuten mieleen, tilasin eilen uuden
Hiirialusta. Wow. Sille. Hiirialusta? Siis hiirimaton. Ai matto, pilkku, hiiri. Ihan tilasit. Et mennyt kauppaan ja ostit. Onko siinä happy ending sitten lisäksi vielä? Mikä se ei kai siinä mitään. Minä siis verkkokaupasta sen tilasin. Kun tuota... Halusin vähän semmoisen ohuemmin. Mulla on tämmönen ikivanha. Ei tämä nyt huono ole, mutta... Perusmatto. Tuntuu, että välillä meinaan mennä niinku rajojen ylittää sitä. Over the line. Ai vitsi, toi restricted area noissa spawneissa on kyllä aika typerä. Hetkinen. Vihollisen suntikko täällä. Ootsä täällä... Missä? Mä oon täällä waypointilla. Huulipuu. Jos haluat tänne tulla ampumaan suntika, niin täällä olisi. Suntikka. Kyllä, ilmanen suntikka. Hetkinen, onko se tuo, mikä on täällä vähän niinku ulkopuolella? Joo, minun ajaa, vieressä. Just. Minun vieressä täällä. Siinä olisi tosissaan pistä paskaksi. Ootko lentsikalla vielä? Oot. Joo. That is mine. Ui, jostain ampuu. Niin, tuut sä tänne. Missä sä olet? Perkele, ne ampuu minun suuntaan. Ai sä oot niin siis tuolla, joo, mä pysähdyin tässä matkalla. Missä se on se? Viholliset ampuu ainakin minun suuntikkaan tässä ikävästä. Saitko jonkun siitä? En saanut, mutta siinä on sinkomies. Sen mä tiesin kyllä. Mutta se suuntikka on siellä pohjoispuolella, niin kuin ihan siellä kartan reunassa. Pitää hoitaa toi sinkomies ensin. Paska. Onko tässä kaksikin niitä? Saattaa Hyvää. Olla. Missä suuntikka on? Mä en vieläkään kuunnellut. Siis... Tuolla. Nyt se on maalattu. Joo, kiitos. Se on tuon rakennuksen takana vai? Mm. Leijut sieltä, kato niinku itäpuolelta. Eli oikeata puolta leijut siihen. Joo. Au. Mutta sain sen tyypin. Paska. Kukkuu. Se on spawnannut varmaan uudelleen. Ai saasta! Joku napsuttaa aika ikävästi tätä minun suuntikkaa. Täällä on se tyyppi! Fuck! C4:lla varmaan pistää se paskaksi. Sen verran otti damagea. Täh, onko se vielä ehjänä? Oikeesti. Oh my god, tänne tuli joku jantteri. Oh my god, vähän siistii. No mä sain sen suntikan, jos se lohduttaa. Siis pitäis vielä mennä valtaa toi paikka. Saat sä korjattua mua? Saan. Missä mä oon tässä... Suntikan vieressä melkein. Se on turvallinen paikka olla. Luotia lentää taas tässä lähistöllä. Nousee heti, kun tää on korjattu. Joo. Kiitos. Sano, jos bongaat jostain. Se on tossa kivien päällä. Au. Se kuoli. Perhana on melkein tappunut. Mulla on sit ohjukset loppu näköjään. Saat sä tästä minun suntikalta panoksi? Niin sulla on toi. Voin mä kokeilla. Mä vähän epäilen, että mä en saa. Niin kai pitäis olla ilmapanoksen kuva tai jotain. Joo, ei tää. Ei ku... Squad vehicle resupli. Kyllä saa. Se on vaan ykkösleveli, niin se on aika lähelle pitäis tulla siihen. No, ei tässä ole. Paska. Se on infiltraattori nyt. Oi, siinä kuoli. Jes, hyvä.
Ai siinä on toinen. Ihan siinä keulassa. Tällä puolella suuntiin. Onko se oma? Ei. En näe. Ihan suuntikassa kiinni. Pyöriksi. Onko se oma? Tähän tulee omienkin näköjään. Se saattaa olla omaakin. Se oli varmaan oma. Mä en ainakaan näe ketään vihollista. Se hyvä, että sitten tulee joku oma tankki valot päälle. Niin. Niin sä ihan oikeesti sait panoksia tosta suuntikasta. Joo, sain. No, aika kätevää kyllä. Sinähän voi tehdä hitaan ylilennon ja napata vaan panoksia. Se lataa niitä aika hitaasti. Musta tuntuu, että se lataas vähän hitaammin kuin tosta alustalta. Niin, no se on vähän niinku varmaan se alusta olisi niinku semmonen superpäivitetty. Eikö noita voi päivittää? Joo, mutta en mä tiedä niinku vaikuttaako se siellä taas nopeuteen. No, ihan vähän varkilla vaikuttaa. Range ja nopeut. Facility capture. Ei vitsi, mä olin vissiin liian kaukana. Oho, siellä on vielä vihollinen. Ei oo enää. Ammo dispenser. Aa, tulee päivä. Kato, mulla on siis kakkoslevelin dispensarit siinä. Sä oot panostanut. Paljon se maksaa? 50 ja 100 se. Mä oon 150 pistänyt niihinkin. Aika kallis. Mähän kyllä itse laittaisin, mutta toisella. Se oli tostakin 40 XP:tä per lötsäys. Ja ne aina vaan seisoo paikallaan tuolla, niin no fuck that. Et kyllä se jossakin välissä maksaa itsensä takaisin. Metsä tänne samaan suuntaan, mihin nää muut. Joo, meitä. Varmaankin meeminen muutkin. Katon, jos tossa olisi tulossa porukkaa kyyti. Siellä on ihan helvetisti sakki. Tuleeko kukka kyyti? Tää on kohta meidän. Oot sä tässä? En oo varmaan tarpeeksi päällä. No on tässä vielä. Hetki aikaa. Toivottavasti hetki riittää. Piu, joku ampuu. Ihan, tuolta. Nyt menee kyllä ihan kohta. No niin. Tuli. Ampuu joku tuolta kauempaa. Siistin näköistä, kun porukka vetää. Stylisti täällä. Tämähän mun olisi pitänyt ostaa ajat sitten ihan eri meiningillä saa näitä tappoja tällä kun. Niin sillä Night Visionilla. Niin. Se on. Hei, mä tuun ottaa sulta taas paukkuja, jos viitti hidastaa vähän sen valottia, niin mä en ihan vahingossa sun perään. Tulee. Laskeudu vaan. Vieläkin voit. Siinä voit ihan hyvin olla. Ai, mulla on täynnä näköjään. Ai jaa. Niin, kiitos. Sitähän miekin, että ei sit voi noin hidas olla. Joo, kyllä mä täytyin siitä, mutta. Täytyit siitä. Niin. Wow! Hyvä, kun nää omat ampuu enemmän kuin muut. Ai, tässä on suuntikka parkissa. Ai, onks tää jo meille tulossa siihen justiin? Ai, noni. Eipä sitä turhaa ois siihen tointanutkaan. Eestä pois.